No niin, eli hyvät rummut, soita vähän. En mä osaa soittaa rumpuja. Komeasti neljä kaunista, eri väristä rumpua, jota saa paukutella. Tähän tulisi jalkoja kiinni, jos niitä olisi tarpeeksi, mutta huomattiin, että tässä meidän testisetissä puuttuu muutama välikappale, joten ei nyt ihan saada rumpuja toimimaan kunnolla. No ei se mitään. Ja tästähän näkee, että siinä on Xboxista kyse. Kaunis X-nappula, Select Startti, Xbox-napit, Padi. Kyllähän täällä pelaa vähintään ihan mitä tahansa vanhaa kunnon retroräiskintää. Ammuskelee vaan. Tässä on hieno kitara, joka on aito Fender Stratocaster, pehmeästä muovista valmistettu. Vähän vääntyy ja tolleen noin. Tää on aika pieni kyllä tämmönen. Mutta kai tällä voi teoriassa soittaa. Vähintään leikistä. Täällä on 5 nappulaa, tässä on 5 nappulaa, eri värisiä. Oikein kauniin värisiä. Kaksi on kummatkin ihan samanlaisia, ettei ole niinku erikseen bassokitara tai mitään. Täällä pitäisi olla aika alhaalla täällä kuitenkin. Tässä on liian lyhyt hihna. Niin muuten no, hyvä, mutta liian lyhyt hihna. Kitarherossa on pide. Niin kyllä ne väittää, että jos haluaa oikeasti soittaa, se pitäisi olla korkealla. Jos haluaa tehdä musavideoita, niin... Ja jos tsekataan kitaraa ihan läheltä, niin huomaa, että tässä on kitaran verrattuna jonkun verran eroja. Okei, tämä löytyy. On vähän erilainen tuntuma kitaraherron näin. Ei ole, tässä on vähemmän ääntä ja pikkusen, ei ole sellaista terävyyttä. Mutta kai tälläkin soinnut kuuluu. Xbox-nappi, hyvä luoja, vähän hienoa. Ja 8-suuntainen padi, mutta sitten löytyy nämä yksi suuri ero. Startti ja backki tietysti vielä, mutta eli tällainen pieni vipu. 1, 2, 3, 4, 5 asentoa. Hieno vekotin. Jos katsotaan tarkemmin, niin siellä on oikein kunnon jousi. Muoviahan tämä on, mutta kunnollinen paksu jousi, mikä sitten ponnahduttaa. Ja kyllä se varmasti antaa rumpalille suurta tyydytystä, kun saa vähän paukuttaa.